Niina Alivirta, lämpimästi tervetuloa tänne Bonfirelle tänään. Me puhutaan luottamusviestinnästä. Sulla on taustat aiheen parissa. Joo, mä oon erikoistunut itseäni vastuuviestintään jo monen vuoden ajan ja sitten jossakin vaiheessa tajusin, että se mun oma polku vastuuviestinnässä on ihan erityinen, ainakin mun omasta mielestä. Ja se on vastuuviestintää, joka tähtää luottamukseen. Joo. Eli sen takia me puhutaan nykyään Pilgrimissä luottamuksesta. Just näin. Ja mitä tämä luottamusviestintä oikeastaan on? No, mä oikeastaan sanoisin niin, että se on kaikkea viestintää ja kommunikaatiota, minkä tavoitteena on luottamus. Eli se on ehkä enemmän sellaista syvällistä vaikuttamista arvoihin ja ihmiseen ja enemmän kuin jonkun semmoisen yksittäisen vau-kokemuksen luomista. Että se on jotain semmoista, joka pyrkii semmoiseen pysyvään, hyvään yhteiseen rakentamiseen. Joo, juuri näin. No missä tai mistä nykyorganisaatioiden luottamus sitten oikein syntyy? No mun mielestä se syntyy ihan kaikkialla. Tai sitä voi pyrkiä synnyttämään kaikkialla. Pienissä tilanteissa, kommunikaatiotilanteissa, kun jutellaan kollegoiden, työkavereiden, alaisten, esimiesten kanssa tai asiakkaiden kanssa. Ja sitten ihan isommissakin tilanteissa, niin kuin tilaisuuksissa tai jossain julkistuksissa. Että ihan joka paikassa voisi pyrkiä siihen luottamukselliseen tunnelmaan ja vaikutelmaan. Joo. No voiko luottamusta sitten ansaita organisaation omissa kanavissa ja ihan suorassa vuoropuhelussa sen oman kohderyhmän kanssa? Ihan ehdottomasti voi. Mutta tämä ei ole sellainen laji, mä sanon joskus, tämä on vähän sellainen viestinnän kuningaslaji, että siihen ei ole sellaista helppoa työkalupakkia antaa, että kas näin sinä teet luottamusviestintää, vaan se on sellainen asenne ja asento, mikä sun pitää omaksua ihmisenä. Sun pitää ehkä laittaa itseäsi vähän likoon ja silloin miettiä esimerkiksi näissä kanavissa sitä kertomisen sävyä. Eli miten kerrotaan, että se ihmisen ääni kuuluu sieltä, että se ei ole vain informaatiota, edes avointa, läpinäkyvää informaatiota, vaan vielä jotain enemmän, että kuuluu se ihmisen ääni sieltä teksteistä ja sanotusta ja videoista. Joo. No miten semmoinen asia, että ajatellaanko me vielä niin, että me saadaan sieltä perinteisestä mediasta sitä oikeinta ja luotettavinta tietoa? No se on jännä kysymys, joo. Sitä tuossa luottamusbarometritutkimuksessakin Edelmanin Trustissa niin monta kertaa peilataan ja nyt muistaakseni viime kerralla niin media ei ollut ihan kaikkein luotetuimpien joukossa, mutta toisaalta luottamus semmoiseen niin kuin laadukkaaseen journalismiin kasvaa jälleen. Eli se vähän niin kuin heiluu, se mittari siinä kysymyksessä, mutta mun oman kuplan sisällä niin kyllä selvästi kasvaa semmoinen tietynlainen valistuneisuus, että ei välttämättä luoteta siihen ihan 100%, koska ymmärretään, että moni mediakin on yritys, jonka täytyy luoda konversiota kiihdyttävää tai tilaajalevikkiä kiihdyttävää näkyvyyttä, jota tehdään kaiken näköisillä kohuillakin ja klikkiotsikoilla joskus vähän tämmöisillä kikeloilla. Eli siellä voi olla tavallaan niin kuin markkinoinnin tavoitteet taustalla. Niin. No miten sitten tämmöiset somekohut vaikuttaa luottamussuhteeseen? No kyllähän ne sitä luottamusta kolhii ja sehän on ihan selvä asia ja se on semmoinen hälysignaali siitä, että nyt ei ole ehkä toimittu ihan luottamuksen mukaisesti, että jotakin on jäänyt kertomatta, jotain on jäänyt kulisseihin, jotain on tehty toisin kuin on annettu ymmärtää. Ja tietysti kohut joskus niin kuin on vähän sillä tavalla, että niistä tulee enemmän semmoista kivittämistä kuin virheen korjaamista. Joo. Ja niistä onneksi keskustellaankin jo paljon, mutta kyllä niistä toipua voi. Ja semmoisen sanoisin itse tässä, että kun joudutaan kriisiin ja tulee kohu, joudutaan kohun silmään, niin se on oman porukan niin kuin kanssa sen kriisin ja kohun käsittely on ihan avainasemassa. Että jos ei omat usko omaan yritykseen, niin vaikka se ulkopuolella jo jotenkin alkaisi laantua se kriisi, niin se voi jäädä kytemään. Eli tärkeää nostaa heti kissa pöydälle siellä omassa organisaatiossa. Kyllä joo, mun mielestä joo. Joo. No mikä sitten olisi hyvä esimerkki tämmöistä yrityksestä, joka on pystynyt säilyttämään luotettavan aseman kohuista huolimatta? No mielestäni vaikka Marimekko voisi olla sellainen. Joo. Heillähän oli muutamia vuosia sitten näitä plagiointikohuja tai yksi ainakin sellainen merkittävämpi. Ja sitä käsiteltiin paljon somessa ja itse seurasin sitä Twitterissä, mutta
Kyllä, ainakin mun lähipiirissä vaikuttaa, että Marimekon brändi porskuttaa ihan hyvin ja on edelleen ihan luotettu. Siinä tehtiin oikeita korjaavia toimenpiteitä ja keskusteltiin avoimesti. Joo, hieno kuulla. Mm. Oikein paljon kiitoksia, että pääsit meille vierailulle. Kiitoksia.